Moi. Entiset kommunistit ei tänä päivänä enää juurikaan puolusta Venäjää ja Putinin politiikkaa. Mutta lännen syyttäminen aivan kaikesta näyttää olevan valitettavan yleinen kommunismin pitkäkestoinen jälkisairaus. Nimittäin Hesarissa sunnuntaina entinen stalinisti, upea kirjailija Rosa Liksom sanoi haastattelussa muun muassa seuraavaa. Mitä Liksom siis tarkoittaa, kun hän sanoo sodan alkaneen jo vuonna 1991, kysyy Helsingin Sanomat. Ja juttu jatkuu. Hän uskoo, että asiat Venäjällä olisivat voineet mennä toisin, jos maa olisi Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen otettu aktiivisemmin mukaan rakentamaan uutta Eurooppaa. Siis kuka olisi ottanut? Länsi, Euroopan unioni. Sen jälkeen, sitaatti, venäläiset kuitenkin jätettiin oman onnensa nojaan, siis länsi jätti. Ja sit sitaatti, Venäjällä oli liian villi meno, eikä länsi välittänyt puuttua siihen. Sitaattikin, no miten länsi olisi voinut puuttua siihen ryöstökapitalismiin ja muutenkin villiin menoon, joka Venäjällä kukki silloin 1990-luvulla? Mitä Venäjän johto ja armeija olisi sanonut, jos länsi olisi ruvennut siihen puuttumaan, ja eikö USA esimerkiksi on arvosteltu juuri siitä, että ne kuvittelee, että sotilaallisen voiman avulla voitaisiin viedä heidän omaa demokratia-ajatustaan vaikkapa Afganistaniin tai Irakiin. Olisiko lännen pitänyt jotenkin yrittää väkisin viedä sitä demokratiaa Venäjälle ja mitä siitä olisi seurannut? Rosa Liksom sanoo vielä seuraavaa, sitaatti. Minusta lännen pitäisi olla nyt todella aktiivinen Venäjällä ja tukea siellä voimia, jotka ajavat niin sodan lopettamista kuin demokratiaa. No, mä oon itse asiassa samaa mieltä. Pitäisi tukea Venäjällä heitä, jotka toimii Venäjän hyökkäystä vastaan demokratian puolesta. Mutta miten länsi voisi sen nyt tehdä? Pudottamalla helikoptereista jotain lentolehtisiä. Mitäköhän Venäjän ilmatorjunta siihen sanoisi? Ja jos läntiset yhteisöt ottaa yhteyttä venäläisiin, niin se on todellinen turvallisuusuhka näille Venäjän kansalaisille, koska Putinin hallinto pitää jo tässä tilanteessa heitä ulkomaisina agentteina, ellei peräti rikollisina. Vanhoista stalinisteista puheen ollen, palkittu dokumentaristi Jouko Aaltonen teki noin 15 vuotta sitten dokumentin, agitpropista ja yleensäkin kommunistien laululiikkeestä. Dokumentti on noin 1,5 tuntia pitkä ja Yleisradio katsoo tarpeelliseksi lähettää sen noin joka vappuna. Tätä dokumenttia, joka leffana on hyvä, niin sitä pitää katsoa reilusti yli puolen välin, ennen kuin ensimmäisen kerran mainitaan sana kommunismi. Ja sen mainitsee siis Taisto Sinisalo, kommunistipuolueen varapuheenjohtaja. Ja leffaa pitää katsoa lähes loppuun, ennen kuin ensimmäisen kerran puhutaan Neuvostoliitosta. Ajatelkaa, Neuvostoliitosta, joka oli tämän laululiikkeen ihailun ja ylistämisen kohde. Ja aivan viime metreillä vasta leffaan on löydetty ensimmäinen haastateltava, siis vanhan kommunistisen laululiikkeen haastateltava, joka sanoo suoraan, että hän ei halua enää näitä biisejä esitettävän edes huumorimielessä, koska hän ei kannata totalitarismia ja tällaista ihmisten alistamista. Tässä dokkarissa ei ole sanaakaan, ei sekuntiakaan siitä, että agitprop, komteatteri, Kaisa Korhonen, Kai Chydenius ja koko tämä kommunistinen laululiike tuki Itä-Saksan kommunistista diktatuurihallitusta julkilausumalla, kun tämä diktatuurihallitus vuonna 1976 karkotti taiteilija Wolf Biermannin Itä-Saksasta. Siis he eivät olleet solidaarisia tälle taiteilijalle, eivät tietystikään, älkää naurattako. He olivat solidaarisia Itä-Saksan kommunistihallitukselle, joka karkotti taiteilijan. Ajatelkaa, mitä tämmöinen ideologinen sokeus voi ihmisessä aiheuttaa. Mä sanon, että kun nyt on 50 vuotta suunnilleen kulunut taistolaisten huippuajoista, niin eikös olisi jo aika tehdä dokkari siitä, aito dokumentti siitä, mitä ne taistolaiset oikeasti oli edistämässä. Siis ei siitä, mitä ne luuli edistävänsä tai halusi edistää, eli hyviä, kauniita asioita, maailman rauhaa ja edistystä, vaan mitä ne oikeasti teki.
Ne oli huippu ja on vieläkin huipputaiteilijoita. Suomen aivan kirkkainta eturiviä. Ja nämä fantastisen hyvät biisit veti mukaansa tuhansia nuoria kommunistiseen lahkoon, kommunistiseen liikkeeseen, tukemaan ja ylistämään Neuvostoliittoa ja sen rauhanpolitiikkaa. Tästä voisi tehdä dokkaria. Ja mikä se oli se silloinen 70-luvun Neuvostoliitto? No, kattokaa, tällä hetkellä Putinin Venäjälle, niin tiedätte, mitä se Neuvostoliitto suunnilleen oli. Totta kai on eroja, mutta jos ajatellaan ihmisoikeuksia, perusvapauksia, ulkopolitiikan aggressiivisuutta, sensuuria, valehtelua kansalle, niin kattokaa Venäjää, niin tiedätte, mitä Neuvostoliitto oli. Se Neuvostoliitto, jota nämä upeat taiteilijat innolla tukivat ja ylistivät. Edelliseen aiheeseen liittyen mä haluan vielä sen sanoa, että jos Yle vielä katsoo aiheelliseksi joka vappuna lähettää tämän niin sanotun dokumentin, niin laittakaa siihen edes varoitus, kaksoispiste, sisältää valtavasti valkopesua. Mutta varsinainen loppuaihe. Uniperista syntyi tänään diili. Mä uskon, että siellä on suomalaiset tehnyt parhaansa, mutta kun maito on jo maassa, niin miten sä nämä miljarditappiot pystyisit estämään? Et mitenkään. Mutta viime BenTVssä mä esitin kaksi kysymystä ja mun mielestä median pitäisi nyt pyrkiä niihin saamaan vastaus. Yksi. Miten Uniperissa saattoi olla semmoinen sopimuskehikko, että vaikka heidän oma hankintahinta nousi, he eivät pystyneet vyöryttämään sitä myyntihintoihinsa? Ja kun heillä oli tämmöinen sopimuskehikko, niin miksi eivät he suojanneet tätä riskiä? Vaikka se koettiin pienen pieneksi, niin miksi eivät he suojanneet tähän sisältyvää riskiä? Ja jos oli yleinen konsensus siitä, että riski oli mitättömän pieni, niin varmastikaan se suojaus ei olisi kovin paljon edes maksanut. Oltiin kuitenkin miljardibisneksessä. Ja toinen kysymys. Miten Fortum suhtautui tähän riskiin silloin, kun tätä kauppaa tehtiin? Fortum oli neuvomassa varmaan maailman parhaat investointipankit. Miten tämä havaittiin ja miten se vaikutti niissä neuvotteluissa? Ihan lopuksi. Vika on tietysti Saksan energiapolitiikassa ydinvoimasta luopumissa. Kun Saksa päätti runsaat 10 vuotta sitten luopua ydinvoimasta, niin vihreät Suomessakin juhli, että siellä tehdään oikeaa politiikkaa. Vieläkö hän sitä juhlii? Moi.